Nyt lähtee tämmöinen sarja videoita, missä mä käyn läpi WordPress-sivuston perustamisen ja sitten sen perusasetuksia, ja sitä myöten kun sitä sivustoa tehdään, niin siihen tulee sitten lisää erilaisia juttuja. Eli jostakin palveluntarjoajalta kannattaa ottaa siis web-hotellipaketti tai vastaava hallinnointipaketti, mistä saa tämän WordPress-tilan. Eli oma domain ja jonkunnäköinen web-hotellipaketti on siihen oltava, muuten se ei oikein onnistu. Halvimmillaan muutaman kympin vuodessa maksaa. Mulla nyt on tämmöinen kuin hosting-palvelu ja samaa tuoteperhettä on myöskin Domain Hotelli, mitkä on molemmat erittäin hyviä. Sitten miten se lähtee tästä niin kuin liikkeelle, niin täällä on tämmöinen asenna sovelluksia, niin täältä lähdetään liikkeelle. Eli tämä on yleensä joku, muistaakseni semmoinen kuin Click on Domain Hotellilla ja sitten niitä on jotain muitakin, esimerkiksi Installatron on ainakin joillakin palveluntarjoajilla. Ja täällä näkyy nyt näitä erilaisia sisällönhallintajärjestelmiä ja täältä voidaan valita asennettavaksi tämä WordPress. Ja täältä plussasta asenna sovellus. Sen jälkeen se asentaa sen sinne. Tässä yleensä valitaan se oma verkkotunnus, mihin se halutaan tehdä, mutta mulla nyt kun on pääsivu olemassa, niin mä teen tälle alisivun ja teen tähän nyt tämmöisen kuin ohjeet. Täällä annetaan versio, mikä on yleensä, otetaan se suositeltu siitä, niin siinä ei silloin ole mitään sen kummallisempaa. Täältä voi määritellä ylläpitäjän käyttäjänimen ja salasanan, niin minä nyt laitan tähän omat. Semmoiset, mitkä nyt varmasti muistan sitten. Sitten oma sähköpostiosoite, mikä toimii ylläpito sähköpostina. Tähän voi laittaa sivulle jonkun otsikon. Ja laitan tähän nyt sen ohjeet. Ja sitten tähän voi kirjoittaa sen, mikä on tavallaan semmoinen ylälause siellä. Tällä ei ole sinänsä isoa merkitystä, mutta jos sivua haetaan, niin sitten saattaa olla, että se jossain hakukoneessa näkyy tämäkin myös. Eli ei kannata tätä oletusta jättää siihen. Tämän voi toki muuttaa myös myöhemmin silloin siellä mukautusasetuksissa, mutta laitan tähän nyt ohjeita. Näin. Tästä voi varata sitten myöskin tämän kaksivaiheisen tunnistautumisen ja sitten kannattaa jättää tämä rajautunut. Se on ihan sen takia, että siellä jos tulee hirveästi spämmiä, niin sitten ainakin se lukkii sen tilin. Tästä on tietysti sekin ongelma, että jos ette muista salasanojanne, niin muutaman kirjautumisyrityksen jälkeen se menee lukkoon 20 minuutiksi. Näitä ei oikeastaan muuta ei tarvitse vaihtaa oletuksista ja sitten vaan asennetaan se. Eli nyt se asentaa sinne kaikki tarvittavat tiedostot ja kansiot, mihinkä näitä tietoja ruvetaan sitten tekemään. Ja tämä on oikeastaan ainoa tämmöinen asia, mihinkä tarvii puuttua tällä teknisellä puolella. Et sitten jatkossa, jos haluaa, niin tästä pystyy myöskin kopioimaan tämän asennuksen. Eli jos haluaa tehdä semmoisen niin kuin muokattavan version sivusta, niin tästä voidaan kopioida tämä sivusto, jolloin voidaan tehdä sitten muokkauksia niin kuin tilassa, joka ei näy julkille. Ja sitten voi niin kuin julkaista sen muokatun sivun myöhemmin. Eli niin kuin piilossa tehdä niitä muokkauksia. Vaikka sanotaanko, että se on aika suositeltava tapa, jos sivusto on sellainen, missä paljon tehdään isoja muutoksia, niin muuten tapahtuu niin, että koko kansa näkee sitten sen, mitä kaikkea siellä räpelletään. Ja se voi välillä herjailla sitten, että sivulle ei pääse, kun siellä on jotakin näitä lisäosien päivityksiä tai muita menossa. Oikeastaan muuta tästä nyt ei tarvitse. Eli tästä lähdetään sitten mokkaamaan. Eli mulla näkyy nyt kaikki sivut täällä. Moniin web-hotellipaketteihin kuuluu sille, että niissä voi asentaa useamman sivun. Ihan pieniin paketteihin yleensä ei voi asentaa kuin yhden. Ja myöskään ihan pieniin paketteihin harvoin voi asentaa sitä kloonattavaa versiota. Tämä on nyt tämmöinen vähän isompi paketti, niin mulla on tässä nyt niin kuin yksi verkkokauppasivusto ja sitten on minun oma tuo pääsivusto. Eli nyt tästä lähdetään sitten työstämään, niin mennään tänne WP-admin-osastolle. Eli kirjautumisosoite sivulle aina on se domain ja sitten tämä WP-admin. Eli tuonne kirjoitetaan tänne yläkenttään esimerkiksi, että jos menen tänne muokkaamaan, niin se on virena.fi kautta WP-admin. Ja jos taas menen tähän, niin sitten mun pitää kirjoittaa virena.fi kautta ohjeet kautta WP-admin. Että tämä koko rimpsu on aina se niin kuin oikea kirjautumisosoite. Ja sitten tästä kun klikataan, niin se menee sitten sinne ylläpitosivulle. Eli tämä on nyt se työpohja, mistä lähdetään sitten
toimimaan. Seuraavassa pätkässä katsotaan sitten perusasetukset.